Päivä! Päivä. Onks teillä mitä spesiaale? Anteeksi? Mitä spesiaale? Pätkii linja-aikapalassi. Pätkii? Joo. Mitä spesiaalipizzoja teillä on? Perhepizzoja. Mitä perhepizzoja teillä on? Kaikki saa perhekokoisena. Niin, mut minkälaisia pizzoja, kun meillä ei ole listaa? Meillä on vaikka mitä ja voi ihan oman valinnankin mukaan. Halo, numeropalvelu. Halo? Halo? Halo, kuuluu vähän huonosti, niin? Niin, siis meillä on periaatteessa meillä on 24 erilaista pizzaa ja sitten voi valita oman valinnan mukaan. Siis, halo? Tää on nyt numeropalvelussa. Anteeksi? Tää on nyt numeropalvelussa tää puhelu. Numeropalvelussa? Numeropalvelussa, mihin yrititte soittaa? Meille soitettiin. Anteeksi? Ilmeisesti linja katkesi. Ahaa. Siis mihinkä pizzeria nytten? Haluat? Me soitettiin tänne Orienttiin. Orient? Mikä on paikkakunta? Kuusankoski. Kuusankoski, hetki. Joo, mutta en kuullut kuka yritti.